La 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 la. La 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 la. Vieno! Mitä vieno? La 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 la. Eli ensimmäistä kertaa on kokeilussa mä väänsin noita paikkaa, että se pitäisi olla vähän se välttämättä vieläkään aivan täysin ole, mutta kyllä se näyttäisi, että se olisi nyt oikealla paikalla. Ja ihan piti tuo poni suise tosta, mutta se oli hirveän mukava nähdä, että se ei tehnyt niitä elkeitä, mitä se tekee aina. Kun laitetaan kuolaimet, niin se muuttuu levoottomaksi ja haukottelee ja niin. Kun on kuolaimettomat, niin ne jää melkein kaikki pois ne elkeet. Silloin kokeiltu hakkamoreja edellisessä paikassa ja kuulemma kiukutteli silloin. Sen jälkeen mä oon kokeillut sitten kuolaimettomia. Sitten löytyy muuten videoita kesältä, kun mä oon kokeillut ja toimi kuin unelma. Paitsi maastossa. Maastossa se ryöstänyt nyt 3 kertaa tai 2 kertaa kuolaimettomilla. Niin nyt otetaan tämä jännä kohta tästä. Niin mä vähän mietin, että toimiko hakkamore tällä lailla. Se toimii kyllä, jos hevonen menee mun rinnalla, mutta jos tulee tuolla takaa, niin sit se varmaan antaa vääränlaisen sieltä. Mutta tule vaan. Se jättäytyy tonne mun selän taakse aina, jos sitä yhtään jännittää. Ja tää onkin hyvä, että mä höpötän nyt kameralle. Hevonen ainoastaan silloin, jos minä näytän jännittyneeltä tai minä olen jännittynyt, niin hevonen ottaa siitä sitten itsellensä. Tavallaan tää hakkamore estää sen, että kun se lähtee punnaamaan päällään, niin se hakkamore ottaa vastaan sieltä, vaikka se olisi näin päin. Mutta kun se rupeaa punnaamaan niin kuin tähän suuntaan päällään, joka on sen tyypillinen ahdistaa, lähdenpään, niin kun sieltä heti tulee se stoppi, niin joo, nyt se sitten mutustelee jo, joka on sen merkki, että kun hän on saanut sieltä semmoisen vihjeen, että niin kyllä mä toivoisin, että nämä nyt sopis sille, koska kun sen näkee niin selvästi, että se vihaa kuolaimia. Ja sit silloin koko aika hoidetaan niitä hampaita. Ja nyt on ollut hoitoväli vähän liian pitkä, kun tänne korpeen ei ole saanut sitä oikea spesialistia. Sitten mullekin tulisi mielen rauhaa, että mä en kiusaa sitä hevosta niillä kuolaimilla. Ja sit sais hevosen niin kun, se ei ole ikinä niin rentoa laukkaa mennyt kuin kuolaimettomalla huomakentällä. Siellä on mullikoita. Oikein hyvinhän toi tulee tuolla perässä. Joo, ja onko sulla vähän kerääntynyt? Se on jännä, että sillä kerääntyy tonne kinttuihin jotakin vähän. Mennään pihaata ympäri. Sinne me ollaan monesti menty hankilaukkaa tonne noin. Sitten täällä on näitä ihania tyttäriä. Mä nimittäin niin hupasen näköisiä, kun viimeksi kun me tultiin tähän, niin ne oli kaikki tossa niinku yhtä aikaa. Niinku tuijottaa sillä ei. Ketäs te ootte? Ei täällä maalla actionit on vähän vähissä. Niin actionit on sen verran vähissä, että sitten kun tulee tähän tämmönen parivaljakko, niin sieltä siirtyy tulee tuolta takaa tähän sillä mitä? Ja hevoselle erittäin hyvää harjoitusta, että välillä pysähytään ja nyt se ei muuten protestoi ollenkaan tätä pysähtymistä. Selästähän niin joo. Musta tuntuu, että mä sain sen. No se ehkä ihan aavistuksen painaa tonne. Eli se ei saisi painaa, mutta se ihan jäätävä niin kuin säätäminen oli näiden suitsien kanssa. Mutta tältä puolta se on nyt niin kuin näin, että se ei paljoa. Hevonen ei sano mitään, kun mä tässä tätä venkslaa. Jos sillä olisi kuolaimet suussa, niin se ei tykkäisi. Mutta nyt kun siinä ei kuolaimet
ei ota sen suuhun, niin nyt se on vaan sillai. Eli tältä puolta niin kuin näette, niin se ottaa vähän tonne ja sitten toiselta puolta ei ota. No ottaa se sieltäkin vähän. Eli en tiedä sit mitä tolle tekis. On kyllä mahtavat maisemat. Ja tää on siis tämmönen jännä kohta. Ja nyt katsotaan jännäkohan kohdalla, että äskenkin oli jännä kohta, kun oli tuotu kuorma-auto siihen tai peräkärry oli tuotu tonne. Niin yllättävän hyvin mä pyydän sen pysähtymään aina jännäkohdassa ja menemään pari askelta taaksepäin, niin ihan hyvin totteli. Nyt tätä mä yritin tehdä pari kertaa aikaisemmin, kun me tultiin, että hän pysyisi niinku tolla ja mä pysyisin tällä, mutta se ei ole aikaisemmin onnistunut, kun se on ollut liian täpinöissä. Katsotaan, että vähemmän vaivan periaatteella niin sanotusti. Ja hevonen on siis, musta tuntuu, että kun mä oon joutunut sen kanssa taistelemaan varmaan 5 kertaa, nyt joka kerralla on ollut jotakin, niin niin se voi nyt sit olla, että nyt ahistaa, joo, oikein. Jos ahistaa, niin tekee mieli tulla katon mamman syliin. Ja siellä on taas tommonen jännä peräkärry tuolla. Niin nyt päästään tekemään ihan sama harjoitus uudestaan. Mun varjo tossa vähän kummittelee, mutta... Elikkä nyt ei saisi tavallaan mun käytöksessä ei saisi muuttua mikään, mutta kyllähän mä niinku annan sen haistella. Meidän ihan turha, kun sä rupesit kiitämään. Niin haistellaan tämä tästä nyt ensin. Mikä siinä? Mikä siinä on? Mikä? Haluatko sä haistella sitä? Haluatko? Ei. Se yhden peräkärry jo haisteli tossa, niin Eli tällä tää ei lähde puskemaan. Se on muuten nyt tämä, että tää ei lähde puskemaan. Nythän mulla on väärästä kohtaa tulee tää ohjasote. Hyvä. Eli nyt kiltisti ottaa nämä minun pyynnöt täältä vastaan. Tää on nimittäin... No nyt tulee tätä puskemista. Eli mä otan aina sitten ohjastuntuman silloin, kun se normaalisti on jännittänyt. Ja nyt tulee taas tämä mennä tänne alas ja nyt mä sitten annan heti. Tavallaan ei saisi tehdä niin, että kun on vaadittu ja vaatimus on saatu läpi, niin heti. Sekin on semmoinen, jota ei saisi hevoselle opettaa. Sitten hevonen oppii siihen, että aina saa pysäytyksen jälkeen pitkät ojat, tai aina saa tietyssä kohdassa pitkät ojat, niin sekin on semmonen. Mutta tää on nyt tämmöistä opettelua meillä. Todella vähän on tullut mitään niin kuin kuolainelkeitä, normaaleita kuolainelkeitä. Ei. Hyvä. Hyvänen aika. Kyllä, että mä rupean huutamaan, niin se tuottaa, se rupeaa särisemään se ääni. Aivan normaalilla puheäänellä. Ja mun tapa saada, nyt mä yritän istua tänne alas. Ja silmät kiinni. No niin, eli kuolaimet toimi kyllä ihan älyttömän hyvin. Sillähän on kentällä kokeiltu näitä hellävaraisempia, mutta sitten kun niillä meni maastoon, niin se oli sillä ja terve ja lähti niin kuin muun muassa sitten laukkaa kotiin ja mä sain puolessa välissä sen sitten pysäytettyä ja mentiin talliin, laitettiin kuolaimet ja plus sitten viime talvena. Mutta näissä on kaikissa yhteensä se, että ne ei ollut ihan täysin siellä sopivat, ne pyöri siellä päässä.
esimerkiksi kun mä tein yhden ajan pysäytystä, niin lähti sitten kiertämään päässä. Hevonen oppi, että no ihan sama. Ja nyt ne on justiinsa niin kuin näitte videolta, niin ne pysyy niin kuin kunnolla, ne on päässä jo. Iso ero, yhden ajan pysäytys, niin ensimmäinen yhden ajan pysäytys oli niin kuin puoli kierrosta. Kyllä me tehtiin jännä, kun siellä pihaton luona me tehtiin sillä niin kuin viu, tuntui, että se lopu ikinä. Kyllä se sittenkin antoi periksi. Eli kyse on vaan minun pokasta, että mä vaadin ne asiat läpi. Ja mä kentällä muistin hellävaraisen käden, eli vipuvarrellinen, niin pitää olla niin kuin aika pehmeä käsi. Niin musta tuntuu, että kyllä nämä jää meille kokeiluun. Ehdottomasti hevonen toimi sen verran hyvin. Myötäs niskasta. Niska näkyy heti se ero. Kuolaimien kanssa se on vähän näin. Ja sitten kuolaimettomien kanssa tulee tämä niskan joustoliike. Niin jää kyllä kokeiluun. Ja ei muuta kuin nähdään seuraavan videon parissa. Heipparallaa kaikille!